Profinilta sanottiin mulle, että tää on kotimainen, huippudesignia. Kattokaa nyt, minkä kokoiset ikkunat tässä on. Juu, tosi kiva, että maisemat näkyy. Totta kai se on kiva. Mutta paljon sitä lämpöä häviää noitten ikkunoitten kautta. Mä joudun vetämään Venäjältä uuden kaasuputken tänne itselleen, että mä saan pitää pysymään tän talon edes jonkunnäköisessä lämmössä. Ihan kun ei oo kuullut, että täällä on talvikin joskus. Millä sä peset ne tuolta sisältä noi ikkunat? Täällä on mitään kahvaa, niin sä aukikaan noit ikkunat tosta. Ai niin. Nähän sanoi, että ei niitä tarvitse pestä sieltä sisäpuolelta. Tässähän on mulla sauna. Tähän on laitettu peilit. No sen takiahan tähän mä halusin ikkunan, että saunasta on kiva katsella tonne järvelle ja tätä maisemaa. Tää on just tätä. Kiinteät Profin ikkunat sopivat ominaisuuksiensa puolesta parhaiten rakennuksiin, joissa on korkeat lämmön eristysvaatimukset ja koneellinen ilmanvaihto. Kiinteässä ikkunassa käytettävä eristyslasielementti on tiivistetty huolellisesti karmirakenteeseen. Ikkunan rakenteissa ja teknisissä ratkaisuissa näkyy pitkä kokemuksemme ikkunoiden valmistajana. Tältä päähän näkeekin ulos. Joo. No. Kyllähän ne tuolla Profinilla on kovin kertoo tarinoita siitä, että kyllä nämä lämmön pitää ja ei tuule ikkunan raoista, mutta sehän sitten nähdään, kun lumi sataa maahan ja rupeaa viimaa pyryämään tuolta, niin katsellaan sitten talvella uudestaan.